se on ehkä tärkein asia, mitä mä oon oppinut viime vuosina. Nimenomaan se, että pitää osata priorisoida hyviä tunteja sille kaikista vaativimmalle työlle, mikä on kirjoittamista. Mulla on todella monenlaisia työpäiviä. Et silloin kun mä teen asiakkaiden kanssa töitä, niin nehän tulee kuin höyryjuna. Et niillä on tietyt ajat ja ne tulee ja mä en niihin pääse vaikuttamaan, koska he ovat itse ne varanneet. Ja se on kauhean selkeää työtä sellainen, että tunnin välein tulee uusi asiakas. Mutta sitten kun mulla on niin moninainen tai repaleinen toimenkuva, niin sitten on silloin kun mulla on kirjoittamistöitä, niin silloin mä täysin itse kalenteroin oman ajankäyttöni. Ja silloin mä pidän huolta erityisesti siitä, että mä varaan ne parhaat tunnit päivästä kirjoittamiselle. Pidän joka päivä lounastunnin ja siitä mä pidän aika tiukasti kiinni. Tosin silloin kun mä oon asiakkailla, niin se saattaa olla väärään tai venyä tai olla eri aikaa, mutta mun on ihan pakko syödä ja kyllä mä varaan tunnin sille. Ja sitten asiakkaiden välissä, silloin kun mä teen asiakastyötä, niin yleensä käyn vähintään kerran päivässä ulkona, eli ihan pienen kävelyn teen 80 minuuttia. Ja sitten harrastan näitä muodikkaita tietoisuustaitoharjoituksia, eli tämmöisiä 3 minuutin hengitysharjoituksia asiakkaiden välissä, jotta mä sitten kohtaan niistä jokaisen täysin ainutlaatuisena kokemuksena, että mä oon jossain edellisissä tai tulevissa töissäni vaan läsnä just siinä, mitä mä tällä hetkellä teen. Mä en koskaan katso sähköpostia aamulla ensimmäisenä. Se on virhe numero 1 mulle. Jos mä sen teen, niin mun mieli hajoaa. Sieltä pursua kaikenlaista. Mä katson yleensä sähköpostin tuossa niin kuin 10-11 maissa yhden kerran ja sitten toisen kerran iltapäivällä, johon mä pyrin varaamaan aikaa puolisen tuntia. Et silloin mä vastaan sähköposteihin. Et aamulla mä vastaan vaan, jos siellä on jotain semmoista tulipalokiirettä. Mutta on kyllä pakko sanoa, että mulle ei tule liikaa sähköpostia. Mä pystyn suhteellisen hyvin arvioimaan, että mitä sieltä on tulossa ja mitä se multa vaatii. Mä oon siitä aika onnellinen. No oikeastaan mun to-do-listojen tekeminen on vähentynyt, kun mä oon ruvennut suunnittelemaan noin yleisesti sitä mun aikatauluani paremmin. Mutta kyllä mulla saattaa olla kalenterin välissä niitä postit, lappuja, että nämä on tämän viikon jutut ja nämä pitää tehdä. Mutta mä huomaan, että mun to-do-listoille tulee enemmän semmosia työn ulkopuolisia juttuja. Ilmoita lapset tanssitunnille, muista varata hammaslääkäri ja tämän tyyppisiä. Että itse asiassa mun työn sisältö tulee kyllä niissä mun aikatauluissa ja tavoitteissa pikemminkin mietitty joku niillä to-do-listoilla. Teen sekä että. Ja siinä on tapahtunut iso muutos. Mä ajattelen, että ehkä vielä 2-3 vuotta sitten mä ajattelin, että se on jotenkin huono asia tehdä töitä iltaisin ja viikonloppuisin. Silloinkin tein ja kannoin siitä huonoa omaa tuntoa. Mutta mun ajattelu on muuttunut. Mä teen töitä silloin, kun on sopiva aika tehdä töitä, silloin kun on siihen hyvä fiilis. Ja joskus parhaat ideat tulee esimerkiksi, kun laittaa lapsia nukkumaan. Minkä takia mä en sen jälkeen menisi ja laittaisi niitä koneelle? Minkä takia mun pitäisi odottaa, että seuraavana aamuna 8 reikä tapahtuu jotain? Täydellinen työpäivä on sellainen, kun on ollut aikaansaamisen fiilis. Että on niin kuin hyvä ajohiki päällä. Et asiat rullaa, tulee semmoinen olo, että mä oon saanut asioita eteenpäin. No joku flow nyt on sellainen, mitä kaikki nyt tavoittelee, mistä paljon puhutaan ja aina silloin tällöin siihen pääsee. Ei mun mielestä täydellisen työpäivän tarvi olla mikään hervoton flow. Mutta kyllä täydelliseen työpäivään ehdottomasti kuuluu fiilis aikaansaamisesta. No, psykologina niin kyllä se tärkein on nimenomaan se ajattelutavassa tapahtunut muutos. Mutta se ajattelutavassa tapahtunut muutos ei olisi ollut mahdollinen, jos en olisi ensin muuttanut niitä tapoja tehdä töitä. Eli mä uskon siihen, että kun ihminen
rupeaa vaan sinnikkäästi kokeilemaan erilaisia asioita, niin ne ajatuksetkin muuttuu. Sitten jos jää niinku ajatuksien tasolle pyörimään ja ajattelemaan, että no tämän mä ajattelen uudella tavalla, niin sitten saa ajatella hamaan hautaan. Mä oon erityisen onnellinen siitä, että mulla on lisääntynyt se joustavuus ja ettei ole semmoista joko tai 8-4 töitä, vaan että töitä tehdään silloin, kun niille tarjoutuu mahdollisuus ja välillä sitten ollaan tekemättä.